Täällä ollaan. Täydennystä on taas. Mikä se täällä on? Ylämaan tie. Iltalääkettä siinä. Joo. Vähän spreijausta. Hyvä tulee. Ei tarvi kittejä, saatana. Väriä vaan vähän pintaa. Joo. Ei ruostu. Ainakaan niin pahasti. Varmaan joku kysyy, saatana, että ootko jo hommannut auto? Ei oo meitsin auto. Joo. Keuhkosyöpä kyllä, saatan. Tää on katsotaan nyt puristettu tää kone, kun se jotain happea tarpeeksi. Niin. Ai ai namia. Joo, näihin kuviin taas täältä.